Morjesta taas, eli tänään mä teen teille tempun, johon tarvitaan vain yksi kortti, ei mitään muuta. Tässä tapauksessa se on ruutu 8. Ja tämän tempun tarkoituksena on, että mä tajun tän ruutu 8 herttäysiksi. Tästä se lähtee. Näin. Siinä on herttäysi, niin kuin varmaan näette. Ja tosiaan tässä on tää muu pakka. Mä näytän, että tässä ei oo mitään. Mitä tässä on tämä, minkä mä tajuin. Täällä ei ole yhtäkään, tai mulla ei missään muullakaan yhtään herttäysiä. Mutta joo. Elikkä se oli sitten tämmönen temppu tällä kertaa. Ja se on sitten seuraavan kertaan. Se on moro.